Tällä viikolla on puhuttu rasismista, mutta mä haluan puhua entisestä pääministeristä Sanna Marinista ja siitä hänen lähdöstään eduskunnasta. Niin, entinen pääministeri Sanna Marin on ilmoittanut jättävänsä eduskunnan. Hän sai yli 30 000 ääntä eduskuntavaaleissa, jotka käytiin viime keväällä. Et siitä ei ole kauhean pitkä aika, kun hän oli ehdokkaana ja lähti vaaleihin. Varmaan kävi niin, että jos hän olisi jatkanut pääministerinä, niin olisi saanut jäädä Tony Blairin hommat sikseen. Mutta kun hän ei valittu pääministeriksi, hän päätti jättää sosiaalidemokraattisen puolueen puheenjohtajuuden ja asettua rivikansanedustajaksi, niin kuin hän sanoi vaali-iltana, vaikka minusta ei tule pääministeriä, minä jatkan eduskunnassa. Näin ei kuitenkaan käynyt. Onko se oikein, että sä ensin oot vaaleissa ja sen jälkeen sä saat mandaatin siihen ja sitten sä saatkin paremman homman ja sitten sä lähdet pois? Periaatteessa mun mielestä se on täysin väärin. Että kyllä kansanedustajan pitää sitoutua siihen, että jos se valitaan, niin se on sen 4 vuotta täällä. Niinhän ne, jotka äänestää sua, on uskonut. Ne äänestää sua siksi, että sä oot se tyyppi, joka vaikutat heidän asioihin positiivisesti. Ja ne luottaa suhun, että sä jäät sinne. Eli moraalisesti tää on täysin väärin. Ja tää mun mielestä eduskunnasta ei pitäisi päästää pois. Aina jos tulee joku parempi homma, niin sä lähdet. Kyllähän sä työpaikkaakin vaihdat, jos sä saat paremman homman. Mut silloin kansa ei ole äänestänyt sua. Nyt kansa luottaa suhun ja äänestää sua. Sehän on täysin väärin, että sä saat lähteä pois eduskunnasta. Sä petät ne sun äänestäjät, se on ihan selvä asia. Mutta toisaalta, mikä on Marinin motivaatio olla eduskunnassa? Jos sä oot ennen ollut pääministeri, päättänyt kaikista asioista, puolueen puheenjohtaja, ja aika kovan 4 vuotta se veti tossa, ja sit susta tuli rivikansanedustaja, niin kyllä se motivaatio olla rivikansanedustaja tommosen rupeaman jälkeen on 0. No mikä olisi ollut paras tapa tässä? Ei olisi pitänyt lähteä vaaleihin, mutta hän lähti vaaleihin, koska hän halusi jatkaa pääministerinä. Ja totta kai sosiaalidemokraattinen puolue, jos hän ei olisi ollut vaaleissa, hän olisi menettänyt pari paikkaa eduskunnassa. Niin kyllähän puoluekin vaati, että lähde vaaleihin vaan, sä voit sit lähteä pois, jos ei tule pääministerin paikkaa ja sä haluat tehdä jotain muuta. Näin mä ajattelin sen asian. Eli äänestäjän pettämisestä tässä on kysymys, eikä mistään muusta. Kyllähän näitä tapauksia on ennenkin ollut. Ruotsalaisen kansanpuolueen ex-puheenjohtaja lähti kiinalaiseen yhtiöön ja sai luvan lähteä sinne. Ja moni muukin on lähtenyt eduskunnasta. Mutta kyllä tässä pitäisi olla selvät säännöt, että Ei tässä voi lähteä kuin hollituvasta, että silloin kun huvittaa, niin lähdetään pois, jos saadaan parempi homma. Jokainen varmaan saisi paremman homman kuin tämä.